tässä videossa olisi seuraavaa luvassa. Siitäpä lähti matsta työalle. Oliko tässä hommassa sitten mitään järkeä? No olihan tässä paljonkin. Ja mä tiedän, tästä tulee sanomista. Ja tervetuloa seuraamaan videota Mazda museoon. Tässä videossa käydään läpi, minkälainen prosessi se museointi oikein on. Ja kyllähän siinä aika monta mutkaa on. Ja ihan ensimmäisenä hypätään vuoteen 2023, eli noin vuosi taaksepäin. Lähdetään hakemaan Mazda sen säilytyspaikasta. Oli pikkusen pinnalle päässyt jo pölyä. No se on moro. Nyt alkaa video nimeltään Mazda museoon. Siinä se on. Mazda 323. Niin kuin näkee, pölyä on, likainen on. Tämä on täällä seisoskellut jonkun aikaa jo. Tämä Mazda on minun puolison ja ollut heidän perheessään uudesta asti. Vuosimalli oli muistaakseni 92, eli nyt tämän saa museo rekisteröityä. Kunto on todella hyvä. Tuutte näkemään tässä videossa kyllä siitä lisää. Katsotaanpa, lähteekö se meillä käyntiin. Nyt on avaimet käsissä. Ja onko mahdollisuuksia? Saman tien. Ja nyt ollaan Varkaudessa. Täällä tämä on ollut säilytyksessä jonkun aikaa. Ja nyt tämä lähtee tuonne Kuopioon meille omaan kotiin. Ja siellä aletaan sitten laittelemaan tämä nyt viimeisen päälle kuntoon. Tää kirittää muuten nuo akunnavat. Niin. Sitten lähtee matka kohti Kuopiota. Ja leimahan tässä on mennyt aikapäiviä sitten umpeen, mutta näillä siirtokilivillä me saadaan tämä siirrellä Kuopioon. Ei muuta kuin laitetaan nämä sitten tänne nykyisten kilipien päälle, niin sitten on hyvä ajella. Sinne meni eteen ja sinne meni taakse. Ja niin päästiin matkaan. En saanut esite ajia. Auton omistaja ajelee täällä. Mutta hyvin menee. Komia keli. Illaksi Kuopio. No niin, komiasti selvittiin Kuopion eilen illalla. Nyt on Mazda päässyt kotiin. Alkaa puunaaminen. Eilen sateelikin vettä, niin se vähän enimpiä siitepölyjä irrotteli tästä pinnasta. Hyvä. Antaa tätä rompetta. No niin, parisen kuukautta hypätty eteenpäin. Mazda on meillä siis tässä pihalla ja nyt meillä jatkuu Mazdan puunaaminen ja olisi tarkoitus se tonne talliin työntää tai ajaa. Hörskäytetään tulille, pikkusen pitää antaa lisää virtaa, että se lähtee käyntiin. Katsotaanpa. Nyt meillä näyttäisi olevan virtaa ja sieltä. Tämmönen on aivan älytön kätevä kampe. Pois pikkusen moottoritilaa pesasta, pinnalta pesasta, kaikki lehet ja nuo pois, niin sitten tämä on valmis talliin. Kerkesinpä pesasta ennen pakkasia ja talven tuloa. Mutta syy, miksi meillä on pitänyt Mazda-raukkaa säilyttää vähän aikaa pihalla, on tässä. Nimittäin mulla on ollut pikku autotalliprojekti, ja kyllähän autotallikin pitää olla Mazdan veroinen. Ja kyllä mä sanoisin, että nyt se alkaa olemaan. Ei muuta kuin ajetaan Mazda sisälle sen talvehtimispaikkaan. Aluksi pitää pikkusen järjestellä mopoja, että me saadaan se tänne mahtumaan. Tämä on aika helppo liikuttaa. Otetaan PV siihen. Sitten me saadaan Mazda tähän. Toivottavasti se mahtuu. Ei se jaksa startata. Uusi yritys. Punainen Ferrari sisälle. Noin me olemme saaneet meidän museomatsan sisälle. Ja nämä valot, ne on hienot. On muuten pikkusen mukava alkaa Mazdaa laittelemaan museokuntoon. Täällä on niinkö fiksaamossa nämä valotkin. Ja niin se vaan talvi vierähti. Mazda oli meillä tallissa.
Sitten hypätäänkin tähän kesään, eli 2024. Nyt ollaan hypätty kesämaisemiin, eletään vuotta 2024. Pitää nimittäin vuosikin sanoa, kun varmaan viimeksi kuvattu vuonna 2023. Siinä on Mazda otettu tallista pihalle, ja kahtakapa näitä. Me löydettiin alkuperäiset Mazdan kapselit, ja nimenomaan tämän auton alkuperäiset sieltä Mazdan kotipaikalta Varkaudesta tallista ne löytyi. Ne oli varmaan kymmenkunta vuotta siellä odottanut. Syy miksi otettiin tämä tältä pihalle, niin huomenna olisi tarkoitus vie Mazda katastukseen. Ja ennen katastusta se olisi tarkoitus suorittaa takaisinkutsukampanja. Elikkä miettikää, auto on reilu 32 vuotta vanha, ja tähän tuli takaisinkutsu virtalukon pohjasta. Niin eikä se auta kuin vie tuonne Mazdan huoltoon ja ne sen siellä vaihtaa. Ja sehän pitää suorittaa ennen kuin auton pystyy hyväksytysti katastamaan. Ei muuta kuin huomenna sinne. Ja heti aamulla lähdetään viemään Mazda huoltoon. Olisi takaisin kutsu kampanja tuolla Mazdan jälleen myyjällä. No niin, saavuimme Mazdan huoltoon. Nyt laitellaan virtalukon pohjakunta. Ja arvakkaapa mitä. Niin se kävi takaisin kutsussa. Siinä on todistus siitä. Ja sen jälkeen katastettiin Pro Katastus Siilinjärvi. Hyväksytty, ja voisin sanoa, että kaikin puolin tosi hyvässä kunnossa, vaikka on seissyt pitkään. Siinä on viimeisen päälle kyllä Mazda. Nyt on hyvä jatkaa kohti museoleimaa. Vihdoin ja viimein alkaa Mazdan kiilotus. Homma on palkattu kiilotusekspertti. Ja sen lisäksi moottoriöljyä, öljysuodatinta, ilman putsaria, venttiilikopan tiivistettä ja tulupat. Ei ole hetken Mazdaa huolettukaan, niin pitää fiksailla nekin kuntoon. Ja siitä starttaa kiilotushommat. Damppe, se hoitaa kiilotuspuolen myllytyksen ja vahauksen. Ja tässä vaiheessa minä noita helmoja vähän maalailin, koska niistä oli lähtenyt maali. Moottoripuolelle, sinne tuli vaihdettua uusi venttiilikopan tiiviste, vanha tiiviste vuosi aika reilusti. Samoin sytytystulpat tuli uusittua ja moottoriöljy. Vanhassa autossa punainen maalipinta tahtoo pikkusen haalistua, mutta pikkusen tulee iso ero, kun tuollain myllyttää tämän auton läpi. Ja lopussa vielä kunnon pinnotteet pintaan. Täällä homma edistyy. Tulpat oli ihan järkyttävän näköiset tässä. Autohan kiiltää kuin uusi. Ja kahtakaapa takapuskuria. On siinä pieni ero, miten se muuttuu, kun vähän sitä käsittelee. Tulee hyvä. Otetaanpa semmonen välikäynnistys tähän väliin. Nyt on uudet öljyt, tulpat, venttiilikopan tiiviste ja mitä kaikkea. Ja kuten näette, niin moottoritila on aika siisti. Venttiilikoppa tuli maalattua ja muutenkin fiksailtua se semmoseksi, minkälainen se pitää olla. Täällä aika hyvin. Täällä alkaa moottoritilakin näyttämään aika hyvältä. Sisältä auto on kuin uusi. Ei juuri mitään kulumaa missään. Helmat tuli maalattua, mutta onneksi mitään ruosteongelmaa ei ollut. Autossa on ollut pitkään istuinsuojat, joten penkit on säilynyt sen takia niin hyvän. Ja nyt on Mazda eka kertaa pihalla fiksailujen jälkeen. Ja täytyy sanoa, kyllä hivelee silmiä. On niin hyvässä kunnossa. Tuli ehkä vähän niukanlaisesti kuvailtua tuossa fiksailuja, mutta lopputuloksen näette tässä näin. Vähän piti helmoja maalailla. Sisältäkin näette, että ei se oikeasti paljon uudelle häpiä. Ja sen takia se on menossa museorekisteriin. Konehuone näyttää tältä näin. Siellä on uusi venttiilikopan tiiviste, tulpat, suodattimet, akkukin uusittiin.
Ja onhan täällä saanut vähän jynssätä. Venttiilikoppa tuli maalattua. Ei ole ihan täysin alkuperäinen väri. Enkä tiedä, onko edes lähellekään alkuperäinen väri, mutta semmonen maali löytyi. Kyllä tätä nyt en kehtaa täältäkin kahtella. Nostin taivaisiin tuonne ylös ja kahtelen vähän tätä pohjaa. Uskaltaako tätä museotarkastajalle näyttää? Niin. Kyllä uskaltaa. Tämä onneksi on uutena jo ruostesuojattu ja pidetty hyvänä, niin eipä täällä oikeastaan ole mitään ihmeempää. Hyvä homma. Ei muuta kuin kutsutaanpa museotarkastaja kahtelemaan. Sitten otin yhteyttä museoajoneuvotarkastajiin, sovittiin aikataulut ja tapaaminen. Ja tapaaminen tapahtui mun työpaikalla, koska siellä oli nosturi ja siellä on hyvä autoa muutenkin tutkia. Ja arvakkaapa mitä, Mazda läpäisi museoajoneuvotarkastuksen. Yes. Nyt ollaan päästy niin hyvälle mallille, että täällä napsitaan jo kuvia Mazdasta. Eli siihen museoajoneuvotodistukseen tarvitaan kuvia. Ja se on niin kuin vasemmasta etukulmasta pitää ottaa. Ne pitää ihan paperikuvissa sitten tehdä tää. Ja ne pitää olla tietyn kokoisia. Tuutte näkemään kohta miksi. Nyt on koittanut se hetki, kun olemme saaneet museoajoneuvon lausunnon. Elikkä nyt on lähellä Mazda museoleima. Sahkilta tuli Suomen ajoneuvohistoriallinen keskusliitto. Näytän 3 kappaletta tässä. Yksi jää meille, yksi menee katastusasemalle ja yksi menee sitten Sahkin tonne arkistoon. Ja täällä on tosiaan ajoneuvon teknisiä tietoja. Sitten täällä on kuva, mikä käytiin ottamassa aika vasta. Sitten täällä on arvostelu autosta. Ja tämähän sai tämmösen arvostelun kuin ikään ja kilometrin nähden siistissä alkuperäiskunnossa. Ei huono. Nyt kun meillä on nämä paperit, niin seuraavaksi meillä pitää mennä suorittamaan vielä katastusasemalle muutoskatastus museoajoneuvoksi. Sitten tämä homma alkaa olemaan aika lailla maalissa. Yes. Sitten meillä on enää jäljellä muutoskatsastus, joten ei muuta kuin kohti katastusasemaa. Hyvää huomenta. Kello on vähän yli 7. Ja tänään olisi tarkoitus ajella tällä tuonne töihin katastusasemalle ja suorittaa tähän muutoskatastus museoajoneuvoksi. Tätä päivää on aika pitkään ooteltu. Meillä on siellä on lausuntopaperit mukana. Auto on puhtaana, siistinä, niin ei muuta kuin katastusasemaa koheen. Ja itse en saa tätä muutoskatastusta tehdä, kun on vaimo-auto kyseessä, mutta eiköhän poja tossa. Siitäpä lähti Mazda työalle. Sieltä katsotaan runkonumeroja. Sitten tämä ajoneuvo vastaa tietoja, niin eipä se sen ihmeempi toimenpide ole. Oikeastaan isoin työ on sitten siellä tietokoneella. No nyt se on tapahtunut, kuulkaas, 7.8.24. Siellä on Mazdalla nytten ajoneuvoryhmä, museoajoneuvo, ja 4 vuoden leima napsahti tänään tälle pelille. Aika makia. Pitkä prosessi, mutta maaliin päästiin. No, taisin mä jotakin pientä kilipitilasta tossa tehdä jo, mutta katsotaan siitä vähän myöhemmin lisää. Mutta Pro-katastus, Siilinjärvi, siellä homma toimii. Ei muuta kuin muutoskatastuksiin, rekisteröintikatastuksiin tai määräaikaiskatastuksiin, mitä nyt ikinä keksikään. Ei muuta kuin tervetuloa ja kotiin päästy. Kyllä on hyvällä mallilla. Ja tosiaan mitä tuli nyt tänne vähän muutosta rekisteritietoihin, niin se on museoajoneuvo. Sitten leima on 28 vuodelle asti. Museoajoneuvotodistuksen numero ja päivämäärä. Oliko tässä hommassa sitten mitään järkeä? No olihan tässä paljonkin. Nyt pääsi Mazda arvoisessa asemaan, se on museoajoneuvo. Ajoneuvon kaikki kulut on noin 20€ vuodessa. Elikkä verot tipahtaa nollaan ja tässä tapauksessa se liikennevakuutus on se noin 20€. Vakuutus rajoittaa tuon ajamisen 30 vuorokauteen vuodessa. Toki tämmöisen hienokuntoisen museorekisterissä olevan pelin arvo on ehkä vähän korkeampi kuin ihan semmoisen normaalin. Kyllähän museorekisterissä oleva peli lähtökohtaisesti on
hyväkuntoinen laite. Täällä sitä museomatstalla Kuopion keskustassa nautiskelemassa. Ja museoleimasta, onnistuneesta suorituksesta matstalle, käytiin jostamassa Tapio Rautavaara Reissumiehen taivaalla -kasetti. Se saa mennä tuonne. Kun antoi hetken ja sieltä lähti kuulumaan. Näin maat ja metsät, järvet, maani armaan. Sen kaiken sini taivahalta näin. Sitten viimeisenä hommana meillä on kilpien irrotus. Tuo lähtee. On se siellä ollut yli 30 vuotta, niin kyllä se kiinni on. Mutta lähtee. Nyt on kilvet otettu pois ja sitten mä lähden hakemaan katastusasemalta uudet kilvet. Ja vaihossa tuli tämmöset kilvet, eli mustat. Museoajoneuvon on mahdollista hommata mustapohjaiset kilvet. Ja mä tiedän, tästä tulee sanomista. Tämmöiseen nykyautoon mustat kilvet, onko mitään järkeä? Mutta mulla ei tähän hommaan oo, ei osaa eikä arpaa. Joten eikä se auta kylyä mustat kilvet tämmösen Mazdan keula. Ja sinne menee, ettekä voi syyttää ainakaan kommenttikentästä meikallista tähän löynyt mustat kilvet. Sinne meni takakilipi ja sitten vielä etukilipi. Siihen ylälaitaan vasten, niin saa sen suoraksi. Ja kyllä pysyy. Vauts. Ja niin me saatiin Mazdaan mustat kilivet. Täytyy sanoa, että näyttäähän se vähän hassulta, mutta eiköhän siihen ajan saatossa silmä totu. Semmonen prosessi oli se. Laiteltiin Mazda 323 vuosimallia 92 museorekisteri. Ja onhan se aika hauska, kun tämmönen on museorekisterissä. Tää on ihan hinnat alkaen auto ollut silloin aikanaan. Näitä on pidetty huonosti, ne on kaikki lähes ruostunut pois ja muutenkin jotenkin pilattu. Mutta se on tämän yksinön erikoisuus, että se on pysynyt näin hyvässä kunnossa yhdellä perheellä. Ja nyt se sai sitten vielä museoleiman, museostatuksen. Kyllä Mazda on nyt tyytyväinen peli. En tiedä noista kilivistä, mutta muuten. Mutta tämä video alkaisi olemaan tässä näin. Videolle peukkua, kommenttia tulemaan ja palataan ensi videossa asiaan. Moro! Ja laulun tämän lauloi mulle tuumi. Nyt saati oikein retro-meininki tähän museomatskaan. On kaikkein kaunein aina oma maa.